vaan kaikille ja tervetuloa seuraamaan kolmatta luukkua mun joulukalenterissa. Tänään me ollaan itse Simin luonnissa ja meillä on sellainen haaste, mitä mä oon jonkun verran tehnyt mun kanavalla, eli Random Kinetics Challenge. Ja tässä on siis ideana se, että mä luon miehen ja naisen ja mun täytyy randomisoida niille esimerkiksi just niin kuin hiukset ja silmät ja posket ja kaikki, mitä pystyy vaan nopalla tekemään, niin mä randomisoin ne niin kuin miehelle ja naiselle ja sen jälkeen me tehdään niille täällä leikittele genetiikka-osiossa, niin me tehdään siellä niille lapsia ja koitaan tehdä niistä joulusia simeä, jotain jouluvaatteet ja vähän semmoista joulufiilistä. Ja joo, eiköhän vaan aloiteta, mutta mun täytyy ensin aloittaa tästä, että mä painan tätä, koska sit sille tulee se kroppakin sille erikseen, koska muuten mä voisin vaan jättää sille ton. Eli siitä tuli nyt tän näköinen, ja mä en siis tee erikseen silleen, että mä vaikka 5 kertaa painan, koska mä katsoin mun vanhoja videoita, niin mä tein siinä silleen, mutta se on helpompi vaan silleen, että etteikö se rämppää ja sit irrottaa, sit siitä tulee joku. Aika hienot hiukset toisaalta. Okei, sitten kulmakorvat, eli täältä näin klikkaillaan, irrotetaan, sille tuli aika normaalit. Sille nyt tuli hiusten mukaan, ei sillä on keltaiset kulmakorvat, ei se mitään. Sitten koitaan katsoa täältä, tai itse asiassa katsotaan eka nämä näkyvät, eli silmät ensin. Tää on nyt huono oikeasti, kun mulla on edelleen tää rannettukin, niin tuntuu vähän oudolta rämppää hiirtä. Mä mietin, että mä voisin ehkä mun vasemmalla, en mä osaa olla vasemmalla kädellä. No tommoset silmät tuli, sitten nenä, siitä tuli tommoinen, sitten suu, siitä tuli tollanen. Okei, sitten näitä muita juttuja, eli otsa, saaks mä sun otsasta edes kiinni? Pään muoto siis on toi, eli tommonen, sitten mä tein mun mielestä nenän jo, silmät, meillä on posket, noin. Sitten meillä on leukaperät, nää mä tyyliin melkein aina unohdan. Sitten on erikseen leuka, noin. Ja onkohan sitten muuta? Voiko korvia randomisoida? Mä en tiedä. Voiko? Mun mielestä korvat voi randomisoida. Okei, laitetaan nyt tälleen. Mä randomisoin nää korvat ja sit mä menen laittaa ne hiukset. Mikä hiukset sillä oli? No nämä, joo, nämä oli sillä. Vuodenajat. Mä en oo yleensä käyttänyt liukuväriä, joksi sieltä näyttää ihan superkivalta. Okei, sitten mä tein luultavasti, että jos kasvois nyt kaikki, mitä voi randomisoida. Jos nyt jotain uupuu, niin se on voi voi. Musta tuntuu, että mulla aina jää jotain. Tehdään näille vaatteet, vaikka näin nyt ei sinänsä vaikuta siihen lapseen. Mutta tommonen hieno valkoinen paita ja sit siellä on tommonen. Sitten okei, mätsäävää hamekki tuli siihen. Ja siniset kengät. Onpa sillä isot jalat. Näyttää aina jossain kengissä tosi isoilta nää. Okei, siitä tuli tosi normaalin näköinen. Mä oon ihan shokissa täällä, että tää meni niin hyvin. Koska mä katsoin niitä mun joitain, niin niistä tuli ihan hirveän näköisiä. Mutta nää näyttää tosi hyvältä. Tai mä en vielä tästä miehestä tiedä, mutta katsotaan. Okei, eli tää on meidän nyt tää pohja. Sitten katsotaan hiukset. Ne, tuliko se samat hiukset, mitä sillä oli? No, okei, mä jätän ne. Sitten kulmakarvat. Siitä tuli aika paksut. Silmät, kurvat, päämuoto, noin, sitten nenä, noin, suu. Mä voisin ehkä tehdä myös, ei sit ylisurullinen, hei, tää on nyt joku semmonen, kuka ei tykkää joulusta, come on. Mä en sano, että sen nenästä tuli tommonen, okei, no ihan sama, eiku korvat mä tein jo, teinkö mä leukaperät, mä en oo ihan satavarma, teinkö mä leukaperät, mut okei. Eli tän näköinen isä, hän on vähän niinku surullinen kautta vihanen, mut ei saa aittaa. Ja sille tulee tommonen pahita, se on samaa mätsää ton naisen kanssa, eikö silläkin ollut vähän tommonen joku vaalean sininen. Ja sit on hienot housut. Ei tässä siis tuu hauskan näköisiä. Ja hienot kengät. Okei, eli tässä on meidän ensimmäinen perhe. Voitais tehdä 2 perhettä itse asiassa tässä. Eli tehdään silleen niinku 2 perhettä. Tehdään näille molemmille perheille niinku 1 lapsi. Ja mä voisin tehdä nyt niinku tuntematon vanhempi. Laitaan tohon nämä. Sitten tehdään ehkä pitäisikö tässä tehdä ihan niinku teini, joo, ehkä voisi tehdä. Ja voisi tehdä ehkä ihan naisen. Ja ai niin, tässä piti myös niinku klikata. Eli jonkun verran sit mä stoppaan. Okei, siitä tuli tän näköinen. Ei mitään haju muuten, mitkä hiukset tällä on. Mut okei, sille tuli surullinen suu niinku se iskällä. Come on. Okei, keltaiset hiukset. Yritetään tehdä jouluinen sim. Okei, mä en saa koskea tän naamaan. Mä en ehkä sittenkään tiedä, oliko tää hyvä idea. Voinko mä niinku vielä mennä taaksepäin? Joulunen sim. Tosta tommoista keltaista. Mä ei oo punaista. Mä en tiedä. Voi vitsi. Kattukaa se huulia.
Pitäisikö laittaa sille tämmöset? Hymyile jo vähän, hymyile. Punainen on joulun väri. Mä en tiedä mitä mä teen. Pitäisikö sillä kuitenkin olla niinku jotkut normaalit vai jotkut niinku tommoset? Tää on ihan sikavaikeet. Miten susta saa kivan näköisen niinku Sims? Auttakaa, eyelinerit vois laittaa, eyelinerissa, ehkä mä laitan ihan mustan eyelinerin tolleen, sitten toi silmien, mä en tiedä mitä mä teen, kun on sotamaalaukset sulle, miksi sä oot niin surullinen, voitko hymyillä, mä en tiedä, tää toisaalta olisi ihan, en mä tiedä. Tää niinku näyttää kivalta tää luomiväri, niin laitetaan sille jotkut jouluset korvakorut tyyliin. Mä en tiedä, mitä niinku joulusia täällä nyt löytyy. Löytyykö täältä edes mitään semmosia joulusia? Täällä on erikseen niinku tommosia. Onks mitään niinku... Tässä on lumiukko. Voi ei. Keltainen lumiukko. No toisaalta, jos me halutaan, että se niinku tietysti mätsää, niin se pitää näyttää kivalta, eli... Mä en ehkä kestä tätä Simiä. Ai niin, hiukset saa vaihtaa. Oh my god, okei. Ei tää sittenkään ole niin paha. Mä jo niinku olin luopumassa epätoivoon, mutta mä voin laittaa eri hiukset tälle. Hei, katsotaan itse asiassa. Vitsi, kun toi näyttää niin vihaselta. Mun on pakko tehdä vielä yksi. Mä toivon, että siitä tulee parempi. Tai itse asiassa tehdään näille kaksi lasta. Tehdään kaksi lasta, toivotaan, että sitten toisesta tulee ehkä niinku vähän iloisempi sim tai jotain. Tehdään lumistenvuorten maa. Täällä on esimerkiksi tämmönen. Hei, tää näyttää semmoiselta vihaselta. Hei, pitäisikö laittaa nää saparot? Tää voisi olla oikeastaan aika cool. Mä vaan ärsytän sikan, kun tuolle äitelle tuli niinku. Kattokaa, mun on ihan pakko testaa. Jos sillä olisi vaikka ruskeat hiukset, taisi niin paljon siedettävämpi, mutta ei kun keltaiset. Okei, katsotaan, mitä jouluasuja mä nyt edes voin laittaa tälle. Jos mä katson ihan täältä silleen, tiettekö te niinkun... juhlajuttuja. Laitetaan sille tämmönen. Juhlajuttuja. Hei, Frozen. Tehdäänkö tässä prinsessa? Tehdäänkö prinsessa? Jouluinen prinsessa. En mä tiedä, toi on aika hirveän näköinen. En mä tiedä, mitä mä teen. Herra jestas, miten mitä on näissä jouluvaatteita? Siis tuliko siitä uudesta lisäristä lumistenvuorten maa, niin tässä nyt periaatteessa, niin jos jotain joulusta haluis, niin periaatteessa joulusta tämmöstä niin lämmintä. Niin jos laitan sille punainen tommonen kunnon neulepaita, vai sopisiko tämä mieluummin? Mä en nyt tiedä, jos tää on punainen, tai itse asiassa ehkä tolle sopii kuitenkin tämmönen iso paita. Ja sitten, mitkäköhän housut? Tuliko lumistenvuorten maa? Mä en tiedä siitä tyyliä, tuliko tästä edes hyviä housuja. Täältä tulee siis jotain tämmösiä, mutta ne on ehkä enemmän. No ehkä nämä, mutta mä en tiedä, että onks niinku... No ehkä mä laitan tyyliin noi. Koska joo, katsotaan. Ja sitten, no mä nyt käytän lumistenvuorten maan lisäriä tässä varmaan myös. Hups, väärä. Koska siinä on niitä talvikenkiä, niin sit jos on talvi, niin sit vois laittaa tommoset kengät tyyliin. Ihan sika vaikee. Siis tästä tuli ihan niinku kaamee. Tehdään nyt noille uusi lapsi, koska joo. Ei kun hupsista otetaan toi pois, mun täytyy tehdä täältä. Leikittele genetiikalla. Tehdäänks katsotaan, otetaan toi nainen tosta ja tehdään siitä. Ja pitäisikö, mä teen nyt vielä tyttären, sit me voidaan tehdä seuraava perhe, tehdä niillä ainakin poika sitten. Mutta nyt please, okei, okay. Sille tuli isän hiukset. Se on ihan ok, ihan fine. Kyllä niinku, tällä sopisi ehkä muuten tää hiustyyli tai sit tää lettikampos. Mä en tiedä, mä en saa päättää. Sit toisaalta tääkin on hieno. En mä tiedä, punaista, jos tälle koittaisi tehdä tämmöset. Miksi nämä rajaukset näyttää noin kököltä? No tämmöset, joo. Sitten no huulipuna, ei. Miksi tää meikkien paikat on vaihtunut? Mua ärsyttää, kun mä joudun nyt etsiä täältä. Hetkonen! Toi on itse asiassa hieno toi huulipuna, koska sillä on oranssit hiukset, niin toi sopii tuohon aika hyvin. Mitäköhän sitten? Tälle voisi ehkä sopii tämmöset korut. No oikeesti, tästä tulee kyllä hyvä tästä Simistä. Mä en nyt tiedä, että kumpi niinku... No periaatteessa, pitäisikö testata näitä nannuituksia lisäristä, niin jos laitetaan tommoset. Sitten, mitä jouluasuja? Tää asujen valitseminen on ehkä niinku vaikeita, mutta jos mä laitan täältä erikseen väri, sit mä laitan täältä punainen, niin tää löytää mulle kaikki punaiset asut. Eli mä voin katsoa täältä vaan jotkut kivat. What? Mä en tiedä, että tosta on tullut tommonen. Merirosvo asu, tällainen asu. Voihan vitsi.
Tähän voisi muuten olla hyvä. Mä käytin yhdessä vaiheessa tosi paljon tätä, mutta sitten toisaalta jos on joulu, niin haluuks mä silloin mekko, koska niin kun saattaa tulla vähän niin kuin kylmä. Eiku, tehdäänks? Oh my god. Tai en mä tiedä, itseasiassa ei välttämättä kyllä tämmöstä. Tois ollut hauska tehdä silleen kunnon joulutyyppi, mutta ei välttämättä. Täällä oli koulupuku, ehkä me ei laita sille koulupukuun. Hei, tää on ihana. Tossa on onks tää mukaan punainen? Toi näyttää enemmän oranssilta. Mutta tossa on tommonen, jos laittaa tähän tietteksi jotkut jouluset leggingsit. Täällä on tällaisia. Tosta löytyy vaikka tommoset. Noi, tai en mä tiedä, onks ne jouluset, mutta eikö toi vähän niinku näytä jouluselta? Tommoset jotain lumi, niinku, no en mä tiedä. Toi voisi olla aika hyvä. Sitten laitaan sille kengät. Sopiikohan muuten tolle korui tohon? Meneekö tuohon rannekoruun? Vitsi, kun ne siimit ei voi laittaa nyt rannekoruja tuohon tietysti niinku päälle. Toi olisi paljon kivempi tolleen päällä noi korut. Kengistä. Mä voisin ehkä ottaa sille jotkut punaiset korkkarit tyyliin. Eli katsotaan punainen. Sit otetaan täältä korkokengät ja katsotaan. Mä en tiedä, että itse asiassa sopiiko tuohon korkkarit. Periaatteessa tämmöiset nilkkurit sopis tuohon, mutta katsotaas. Tai sitten punaiset saap. Noi on muuten hienot. Vähän erinäköiset saappaat. Tai sitten mä laitan ihan vaan perus tämmöset niinku suorat kengät. Eli periaatteessa meillä on nyt yksi perhe valmiina. Mulle mahtuu tänne vielä toiset niinku 4 simiä. Eli äiti näytti siis tältä. Äiti on todella nätti mun mielestä. Ainakin tää näyttää tosi kivalta. Ei tää iskäkään sinänsä niinku mitenkään pahaa, mutta mua vähän häiritsi toi surullinen suu, koska se periytyi sitten tälle naiselle tässä näin. Haloo. Ehkä tehdä myös lapsia, mutta mä tein nyt teineinä. Nää näyttää kyllä ihan niinku vanhoilta. Tollakin on vähän tommonen niinku suu kuitenkin. No, katsotaan sitten seuraava perhe. Voisi ehkä näille tehdä sitten lapsen. Eli ihan ekana tehdään nyt vaikka tää mies. Siitä tuli tämän näköinen. Sitten hiusten väri on pinkki. No ainakin vähän joulusta sitten. Kulmakarvat. Siitä tuli aika peruskulmakarvat. Sitten silmät, sille tuli siniset, tai tommoset, ei siniset, vaan tommoset tosi vaaleet. Sitten suu, siitä tuli tommonen. Se ei ole sentään semmonen tämmönen surullinen, sentään parempi. Saanko mun korvista kiinni? Saan. Stop, voi ei! No ei se haittaa. Otsa, saanko mä otsasta kiinni? Päämuoto, siitä niin. Sitten teiks mä nenän tein. Sitten posket. Sitten leuka, sitten leukaperät. Tässä on niin paljon kaikkea, mitä pystyy randomisoida. Eli tämän näköinen sim ei edes pahaa. Randomisoinko mä tämän hiukset, kun randomisoin, kun sit sille tuli tommoset. Okei, eli siis siinä. Wow. Tehdään sille asu. Okei, toi jäi nyt tohon. Mä vahingossa painoin sivusta, mutta no ihan sama. Jos mä vahingossa painan sivusta, niin sitten mä yritän jättää sen. Okei, tällaiset. Eikö tuolla ole se lumisten vuorta? Mä oon lisännyt semmoista japaniteemaa. Okei, sä oot ehkä vähän hassun näköinen isä, mutta kaikilla on omanlainen tyyli ja sille, okei. Sittenhän tuolle toi nainen. Siitä tuli tän näköinen. Hattu pois, me ei haluta hattua. Nyt please, hyvän väriset hiukset. Meillä olisi jotain mahkui. Punaiset. Punainen ja pinkki. Ei varmaan tutti, että sitten normaalin värisiä hiuksia nyt näille lapsille kellekään. Tommoset, mut hei jouluset simit, niin eikö tossa vähän niinku jouluväreitä? En mä nyt tiedä, onks keltainen jouluvärit. Tolle tuli tommoset ihan peruskorvat. Teiks mä jo nää? Oh my god, mun aivot ei toimi. Teinkö mä kulmakarvat? Mä en oo varma. Nyt jos mä tein kulmakarvat, niin sos, mutta en mä tainnut tehdä niitä. Tai sit teiks mä esim silmiä? Ei, sinne tuli ton väriset silmät. Toi on huono. Teiks mä nenän? Teiks mä suun? En. Musta tuntuu, että mä en tehnyt niin. Mä toivon, että mä en tehnyt näitä, koska jos mä teen nää uudestaan, niin sos. Mut okei, eli sitten otsa, tai siis päänmuoto. Sitten sinun hienot poskesi sieltä. Mä en tiedä, mitä mieltä mä oon, mutta se on ihan ok. Noin. Seuraavaksi, teiks mä kaikki? Mä ehkä tein kaikki. Okei, se on ihan fine. Sillä on tosi vaalea itseasiassa toi iho, mutta ei se haittaa. Hei, sille tuli ihana paita. Voi vitsi. Okei, sitten näin. Sille tuli nämä housut. Sitten nämä. Sille tuli punaiset kengät. Oisin no kissakengät. Ne mätsää se hiuksi. Okei, äitistä tuli tosi hieno. Okei, sitten leikitään vähän genetiikalla. Eli täältä näin. Te... Oi ei, mua vähän pelottaa. Tehään, vitsi, tehään poikalapsi ja sitten tehään tyyliin teini tyttö. Tai mä en tiedä, koska nää on silleen niinku, mitä enemmän, näistä ei voi tulla niin pahan näköisiä. Miten sulle tuli keltaiset hiukset?
excuse me, mitä sulle tuli keltaiset hiukset? Mitä? Oliko näissä mitään kivoja hiuksia? Nää on kivat. Tai sit, no on nääkin toisaalta ihan kivat, mutta ehkä tää on kuitenkin kivempi. Ja sit sille tuli vielä noin pinkit silmät. Siis ihan kuin niinku, what? Mistä noi keltaiset tuli? Mitä hitsiä? Okei, näitä ei saa muokkaa. No, lapselle, poikalapselle silleen, että mitään meikkiä tuu tai mitään. Mä en oo muuten näitä ollenkaan kattonut. Mä voisin ottaa tästä itsestään pois ja laittaa täältä niinku vaan värit ja sit laitetaan punainen. Mä en muuten laittanut kellekään noista simeistä tonttulakkia, joten katsotaan. Mä voisin ehkä tehdä näille silleen niinku tonttulakkia tai jotain. Itse asiassa katsotaan suoraan täältä näin, että onks täällä tonttulakkeja, koska jos niinku tonttulakki olisi ihan jepaa. Eli täältä löytyy tämmönen. Eiks täällä ole muuten normitonttulakki? Täällä on niinku vaan tämmönen ja sitten tämmönen. Mut mä en välttis. Tai sit mä laitan vaan sille punaisen hatun tyyliin. Tosta noin punainen, tommonen jouluinen hattu. Sit katsotaan täältä jotain punaista. Oi vitsi oikeesti, mitä mä teen? Pojilla ei oo hirveästi mitään hyviä vaatteita. Ihan tälleen by the way. No tää on aika tämmönen niinku siistin näköinen asu, niin ehkä vois laittaa tunne. Joo, ei täällä oo muita kivoja, joku tällainen. No okei, toi on ihan ok. Sitten täällä on esimerkiksi, oliks noin oli uusia kenkiä? No oikeastaan ihan hieno, mutta ne ei nyt ehkä ihan tähän outfittiin sovi. Tuolla toisella oli niinku talviasu. No joo, ihan sama. Tehdään nyt vaan tälleen. Joo, otetaan täältä vaikka tämmöset kengät. Okei, tää poika, tästä tuli hyvän näköinen. Nyt jos mä laitan tänne sitten niinku näillä. Apua. Jos mä laitan näillä nytten teinin, niin sit saattaa tulla niin kun vähän hassun näköinen. Mut katsotaan, eli jos mä teen, pitäisikö sen kuitenkin olla siis jo teini, ja sit tehdään poikapuolinen. Ja nytten toivotaan parasta. Noin. Okei, punaiset hiukset. Tuolla on oikeastaan aika hienot. Oh my god, noi kulmakarvat. Mitkä noi on? Ne on piirretyt kulmakarvat. Sille tuli vielä ton väriset silmät näköjään punaiset. Mä en tiedä, mistä noi tuli. Hommatin naisellisen poi, eikö siis tosta, niin mä ihmettelinkin jo, että mitä täällä tapahtuu. Ehkä mä otan ton miehekkään tosta, mun pitää ottaa tämä pois. Mä en tiedä, mutta toisaalta noi hiukset, mitkä tuolla oli, niin ne oli aika coolin näköiset. Koska jos mä nyt katson näitä kaikki hiuksia, niin musta tuntuu, että mikään ei sovi niin hyvin. Niin mä en tiedä, että pitäisikö mun heittää. Ehkä mä jätän sille nää. Nää on aika kivan näköiset kuitenkin. Tai niinku, en mä tiedä. Tai sitten toisaalta tässä on myös keltaista, koska näissä on niinku tosi tämmöistä keltapunaista teemaa. Mutta ehkä punaiset kuitenkin. Pitäisikö tälle laittaa kulmakoru? Punainen kulmakoru. Voi vitsi, tää on vielä mies, niin tälle ei nyt sinänsä mitään muuta voi tehdä tässä. Mimmonen jouluasu? Joku niinku ehkä chilliasu, en mä tiedä. Hei, tällänen. Joo, tämmönen näyttää kivalta. Sit just tommoset jotkut löysät housut. Sillä on punaiset housut, sillä on punaiset sandaalit, sillä on punaiset sukat. Voisi ehkä niinku nää vaihtaa vähän erinäköiseksi kuitenkin. Siis tuolla on ihan sika hyvä. Siis mä just ajattelin, että tälle siville voisi sopia tämmönen joku chilliluukki. Niin tästä tuli oikeesti hyvän näköinen. Eikä tää on niinku tosi normaali. Tai silleen niinku, että kasvunpiirteet on todella tämmöset niinku perus, mitä voi olla. Et ihan kun ois tuolta niinku valmiiksi vaan painanut noita. Pitäisikö tää laittaa vaikka venytykset vielä? Venytykset korviin siis ne vois olla ihan kivat kans tähän asuun. Joo. Siis nää oli nyt tässä. Okei, eli nyt esitellään meidän simit. Eli katsotaan nyt nää, mitkä me tehtiin äsken. Eli siis isä näytti tältä erittäin. Vähän tämmönen oma tyyliä silleen. Sitten äiti näytti tältä. Tästä äitistä tuli oikeasti tosi hieno, että on aika tämmönen perus. Sitten meidän poikalapsi. Tästä tuli oikeasti tosi hienon näköinen. Mun on pakko testaa, jos mä laitan tän tälleen. Hoo, siitähän tulee hyvän näköinen. Okei, nice. Näillä oli paremmat geenit kuin jos vertaa tuohon ekaan perheeseen. Mut sit tästä pojasta tuli tän näköinen. Tää näyttää kans tosi hyvältä. Mä tykkään tosi paljon tän tyylistä, tämmöstä vähän joulusta. Ja mä nyt tiedä, onko nää kuinka joulusia, mutta tosi vaikeeta. Ois voinut tehdä ehkä custom contentilla, niin ois voinut saada vähän kivemmän näköisiä näistä, mutta joo. Eli tässä on tämä äiti. Mutta äiti näyttää tältä. Sit isä näyttää tältä, ja sit näiden lapsista tuli nyt tämmösiä, niinku... Tää näyttää just semmoiselta feikki hymy. Yritän hymyillä tässä, vaikka en ole onnellinen. Ja sitten tämä. Näistä tuli kyllä ihan hyviä. Ei näy nyt silleen niinku niin, mutta hei, kattokaa nyt esim. Jos tää ryhti olisi paljon parempi, niin näyttäisi paremmalta, mutta en voi laittaa. Mutta siis kattokaa tätä väriskaalaa. Keltaista, oranssia, pinkkiä, punaista, keltaista, punaista.
aika silleen hyvät värit kyllä tuli. Nyt vois katsoa vielä ton pikkukuvan, tai siis ton, että mikä tosta tulee. Kiva, tosta tuli mielipuoli. Mä laitan näille kaikille random nimet. Matti Ryti, tämä on Henna Nieminen, Henna Jylhä, Henna halusi lapsensa Hennaksi, Taru Hakkarainen. Näillä on jokaisella nyt eri sukunimi. Ville Holappa, ihan sama mä en jaksa alkaa laittaa. Riikka Helenius, sitten, oho, ehkä nämä lapset onkin toisten kanssa. Matti Mäenpää ja sitten Rasmus Nurmi. Näistä tuli tosi yllättävän hyviä. Ei niinku edes tullut mitään semmoista niinku tosi järkyttävää. Nämä kaikki on ihan kivoja. Eli tällainen oli luukku kolmonen. Toivottavasti piditte videosta. Tästä tuli nyt vähän tämmönen jännän näköinen perhe, mutta jokaisella näistä, niinku vaikka kuitenkin kaksi eri perhettä, niin jotenkin nämä hiuksetkin mätsää toisiinsa. Että ainoastaan näillä kolmella aikuisella on sinistä asuu, ja sit nämä muut on tämmösiä joulusen näköisiä tai tämmösiä. Mua olisi tosi hyvä oikeesti. Mä toivon, että piditte tästä videosta. Jos ette malta ottaa huomista luukkua, niin heittäkää peukku videolle. Me nähdään ensi videossa. Toivottavasti piditte videosta. Moi moi!